Moi, tässä on Nasu ja te varmaan tunnette mut Movistar Planetissa nimellä Najika Katsani. Ja toivon, että te oikeastaan häirinnyt tästä mun äänestä. Olette varmaan ajatellut, että mulla on vähän erilainen ääni. Tai mä luulen näin. Kuka sitä tietää. Mutta silti. Eli kiitos, jos edes joku katsoo tätä ja tälleen näin. Eli mä oon ajatellut tehdä tällaisia videoita tänne blogiin, jos mä pölötän. Ja mun persoonalliselle puolelle mä laitan näitä tällaisia ulkoilujuttuja ja varmaan haasteita ja näitä kysyä vastaan juttuja. Tänne mä varmaan laitan Movistar Planetia ja tämmöisiä juttuja, jotka liittyy. No, tää on varmaan vaan tällaista. Ja aina kun mä tuun tänne, niin tai aina kun mä otan tämmöistä videoa ja täällä on ihmisiä paikalla, niin mä laitan tuohon aina videon loppuun, että keitä paikalla oli ja toivon, että ei kukaan suutahda. Jos suutahtaa, niin voi aina sanoa, että hei, nyt ei saa, ei. Mutta okei, tällaista tää on. Ja toivon, että pidätte, joku jaksaa edes oikeasti katsoa. Tain siis sanoa jo aiemmin tämän, mutta ei kai se varmasti häiritse. Noniin, see ya later!